päällikainen. Tänne muista tappiin kakku. Tuu, laita ne yhden takaisin vaan. Milla tulee? Vielä välissä vasta tonttuu.
hyvä. Juuri noin. Löytyy täällä. Päällimmäis Jari, kaikki peliin. Jännäkään.
Se on poikkaa, niin kaikki peli vaan. Aseetta, Jari. Nyt on 50 sekkaa. Kirra vaan. Taistele vaan nytte! Aseet, lyö itte vaan! Taistele vaan!